Hei vaan kaikki kakkapallot siellä kotiruutuinen takana. Olemme tulleet tänne Helsingin kamppiin tekemään katukalluppia, että tunnistaako nuorisolaiset autoja tai automerkkejä. Jos itse haluat tehdä kyseisen testin, klikkaa tuosta alapuolelta ja tunnistele sitten autoja siinä. Mulla tulee mieleen vaan joku saapi. Joku henkilöauto. Fiatti. Harmaa auto. Tai tämmönen kupla-auto. Kuplavalkkari. Yksi valkkari on tuo. Se näyttää kuplalta. Näyttää kuplavalkkarilta. Ei mitään haju. En. Siis tuohan on sitikka toi. Se vanha sitikkamalli. Otas, mikä sen nimi on? Rättisitikka. Sillä nimellä mä oon kutsunut. Rättisitikka. Joo, rättisitikka. Citroen. Sanoisin, että Seat, mut ei varmaan oo. Eikö toi ei mitään hajoo? Ei mitään hajoo. Toikin näyttää kuplalta. Mun tulee vaan mieleen volkkari. Mun tulee kupla kans. Kupla. Toi on kuplavolkkari. Toi on Volkswagen. Mä oon kupla-auto. Se on myös kuplavolkkari. Kuplavolkkari. Tää on kuplavolkkari. Kuplavolkkari. Kupla. Volkkari. Lada. Ei sano mitään, joku Skoda, ehkä joku vanha, ei mitään hajoa. Saabi. Kasarimonsteri. En tiedä. Tuota en tiedä. Apua, tästä tuli sana Volvo. Ei mikä se on, Volkkari. Mä en tiedä autoi. Ei oo Bemari. Melkein näyttää Bemarille. Ei mitään käsitystä. No tää on jo aika vaikee. Näyttää joltain japanilaiselta. Onks toi Escort Ford? Joku Ford ehkä? Toi on vähän Mustangi. Vähän kyllä Fordia muistuttaa. Niin, Ford. Ford. Chrysleri? Sanoisin samaa. Ei mitään haju. En tiedä tuotakaan. En tiedä. Ei. En tiedä. Bentley. Ei oo Mini. En tiedä kyllä yhtään. Mini? Toi on Mini. Pikku Mini. Joku Mini. Tää on Jaguar, oisko? Tässä on tommonen Batman-auto. Okei, tossa ei näy edes merkkiä, mut joku super hyper nykyajan sähköauto. Olisiko toista joku miten Ferrari? Urheiluauto. Lambo. Hieno auto. Sulla tuli Lamborghini ensin, mutta ei se kyllä ole Lamborghini, mutta en osaa sanoa tästä. Mulla tulee tosta vielä vähän Tesla. Jotain sinne päin joo. Tesla. Onko toi Bugatti Veyron? Sovitaan näin. Olisiko Bugatti Veyron? Joku Bugatti. No, se on Bugatti Veyron. Bugatti. Bugatti Veyron. Bugatti Veyron. Joo, Bugatti Veyron. Tuo ralliauto. Joku se on joku turva. En oo varma. Mitsubishi? Ferrari. Onks toi joku Fiat? En tiedä. Turbo. En tiedä. Porsche. Ferrari. Jotain siihen suuntaan. Porsche. En tiedä tuotakaan. Joku Porsche, ei mitään. Joku Porsche. Porsche 911. Maastoauto. Tommonen näkyy Madagaskarissa. Joo, siis tämä mitään jossain viidakoissa. Viidakauto. Joo. Tää on tämmönen joku maasturi. Maasturi, vanhempi tommonen maasturi. Safariauto. Maasturi, jeeppi. En mä tuotakaan. Jeeppi. Jeeppi. Olisiko jeeppi? Joo. Jeeppi. Olisiko joku? Näyttää vähän joltain hummeriltä. Siis se on siis hummeri. Onko se hummeri? No, jeeppi tai Hummer H1. No niin. Perkele, tämä on Hummer. Hummer. Hummer, onks toi H1? Toi on semmonen munanjatke. Joku Volkswagenin urheilauto. Tästä käyn tiiä. Joo, en tiiä. Citroen, oisko tää?
En tiedä. Nissani? Miten musta tuntuu, että nyt Vaijalla oli joskus joku tollain niin kuin Nissan, niin kuin, en mä tiedä mikä toi voisi olla, mutta... Subaru. Tuo Subaru. Ehkä joku Subaru. Subaru Impreza. Taitaa olla vielä VRX STI. Ei mitään hajua. Tuota en tiedä. En mä tuotakaan tiedä. Batman. Tää on tää Corvette. Onks tää joku Mustang tai Porsche tai jotain vastaavaa? En tiedä, mutta jos arvasin varmaan joku Chevrolet, en tiedä. Ferrari. Ehkä Maserati. No toi on joku Lecco, jos tämmönen on. Chevrolet. Chevy. Kittihän se. Se on Batman. Eikö se on Ritari S? Kit-auto. Toi näyttää joltain, mikä voisi olla jossain kummisedässä. Tosta ei kyllä mitään haju. En tiedä tuotakaan. Enäks? No ei tuosta ei mitään haju. En totakaan tiedä. Toi on semmonen pappa-auto. En tiedä. Se on ihan mikä tahansa. Ei tiedä. Ei sano mitään. Kovin 60-lukulaiselta näyttää, mutta en osaa muuta sanoa. Joku entinen vanha joku auto. Ei sano kyllä mikään mitään. Tästäkö mä sanon vaan Volkkari? Volkkari, mulla ei niinku tuu mitään muut mieleen tosta. Joku tommonen hieno klassikkoauto, vähän vanhempi. Ei mitään haivoa mikään, mutta... toi on onks Taunus? Volvon Taunus.